Oikein hyvää keskiviikon iltapäivää teille kaikille. Kiva, että päätitte viettää hetken meidän kanssa. Mun nimi on Mervi Lamminen, mä oon Auntien perustaja ja vetäjä. Ja on tässä tänään vähän enemmänkin sivuroolissa. Lähdetään ottamaan lyhyt esittelykierros. Meillä on 45 minuuttia aikaa varattu tähän meidän yhteiseen tuokioon. Rohkaisen kaikkia kirjoittamaan. Siellä on chattiruutu. Heti kun tulee kysymyksiä, ajatuksia, niin mielellään niistä kuullaan ja vastaillaan niihin sitten tässä matkan aikana ja lopuksi vielä lisää. Mutta ennen puhun tässä enempää, niin esitellään meidän vieraat. Tervetuloa Maria Eliisa. Eliisa, aloittaisitko sä esittäytymällä? Kuka sä olet ja mistä tulet? Kiitos Mervi. Sä et muuten tiedä vielä Mervi, mihin sä joudut tässä keskustelussa. Että voi olla, että sä et olekaan sivuroolissa. Joo. Tämä joutuu huutelemaan väliin vai? Niinpä, kyllä. Joo, Elisa Valkonen mulla on monta hattua päässä, mutta yksi hatuista on tämmöinen country HR-rooli Vismalla. Tausta on sillä tavalla, että suurin piirtein 15 vuotta on tehnyt erilaisia niin kuin henkilöstö HR-rooleja vähän eri toimialoillakin, mutta nyt sitten tosiaan 2017 vuodesta saakka ollut Vismalla. Ne, jotka ei Vismaa tiedä ja vähän ehkä antaa perspektiiviä tuohon keskusteluun myöhemminkin, niin me ollaan tämmöinen kansainvälinen organisaatio, juuret on Pohjoismaissa tuolla Norjassa ja työntekijöitä on semmoinen 12 500 varmaan kaikkinensa ympäri ämpäri ja Suomessa meitä on vajaa 1600 suurin piirtein näinä päivinä. Ollaan iso tukku erilaisia yrityksiä, eli meillä on semmoinen miltei 200 eri niin kuin yritystä, jotka kuuluu Visma-konsernin alle. Ja ollaan aika poikkeuksellinen tavallaan tämmöisenä niin kuin rakenteena, että miten toimitaan. Suomessa näiden, meillä on 15 organisaatioa ja kussakin yhtiössä on erilaisia myöskin henkilöstöhallinnon rooleja ja me tehdään tosi tiiviisti yhteistyötä, että meidän koko tavallaan niin kuin story perustuu siihen, että me autetaan näitä meidän yhtiöitä kasvamaan lokaalisti ja että me pystytään tarjoamaan sellaisia teknologiaa ja ohjelmistoja, jotka palvelee sit meidän asiakkaita meidän markkina-alueella. Mutta tämmöinen lyhyt story. Kiitoksia ja tervetuloa. Kiitos. Elisa, lisäksi meillä on täällä Mari Järvinen. Mari, ole hyvä. Kiitoksia. Joo, eli tosiaan olen Järvisen Mari ja olen työ- ja organisaatiopsykologi ja teen myöskin monta eri hattua on mullakin tällä alalla, eli teen aika laajasti erilaisia asioita, jotka liittyy työhön, ihmisiin, tiimeihin, johtamiseen, organisaatioihin ja yhtenä hattuna nyt sitten tässä Auntien kanssa teen Auntien ammattilaisena töitä, eli teen tämmöisiä yksilöprosesseja, jossa sitten tuetaan yksilöitä heidän työhön liittyvissä haasteissa ja sitten näitä tämmöisiä webinaareja ja paljon myöskin sitten tämä etäjohtaminen ja etäily yleensä on ollut tässä nyt aiheena, niin kiva päästä teidän kanssa nyt sitten juttelemaan tästä aiheesta tänään. Kiva, kun oot mukana. Ja me tosiaan tänään puhutaan, että miten tehdä näkymättömästä etätyöläisestä näkyvä ja miten se tämä on vaikuttanut meidän työhyvinvointiin niin tämä aika kuin nyt sitten mahdollinen tämän ajan vapautuminen. Me alettiin itse asiassa tuossa vajaa vuosi sitten jo puhumaan tästä näkymättömyydestä, koska aika pian alkoi tulemaan ensimmäisiä kommentteja, indikaatioita tästä meidän ammattilaisten kautta, että nämä ihmiset, kunnianhimoiset ihmiset, jotka tekee työtä sydämellä ja asenteella, niin kokevat, että heitä ei ehkä siellä, tai heidän työpanoksensa ei ole enää samalla tavalla näkyvä kuin aikaisemmin, ja kärsii siitä, joka on tietenkin iso osa sitä työhyvinvointia, että näkeekö muut, mitä minä teen. Elisa, ensimmäinen kysymys sinulle. Tunnistatko ilmiön? Oletko törmännyt siihen teillä? Tunnistan kyllä tämän ilmiön, että kyllähän silloin vuosi sitten, kun näissä tunnelmissa oltiin, että rysäytettiin se 1600 työntekijää niin kuin suurin piirtein yhdessä päivässä tuonne etätöihin, niin valtava muutos tietysti siihen meidän arkeen. Että kyllähän meillä etätöitä tehtiin ennenkin, mutta että se oli kuitenkin muutama prosentti, joka sitä pääsääntöisesti teki, ja sitten yhtäkkiä oltiinkin kaikki 100. Että eihän mikään sille ollut oikeastaan niin kuin valmista, ja me ollaan tässä niin kuin vuoden aikana tätä opittu tätä elämää, mutta että
selvästi niin kuin tämmöisen jonkunlaisen niin kuin alkuhurmuksen jälkeen ja sen jälkeen, kun ollaan todettu, että mitä tämä niin kuin uusi arki nyt sitten näissä organisaatioissa on, niin kyllähän niitä ongelmia ikään kuin on sieltä alkanut pulpahtelemaan. Ja tämä tämmöinen niin kuin näkymättömyyden ilmiö, niin tietysti siinä on erilaisia ilmentymiä. Yksi on niin kuin toi, mitä Mervi sanoitkin, niin siellä on semmoisia henkilöitä, joille se työ ja ikään kuin menestyminen siinä työssä merkitsee tosi paljon. Ja heidän osaltaan sit se on varmaan näkynyt semmoisena niin kuin erityisenä mailan puristamisena. Eli kun se työyhteisö ei siinä olekaan ympärillä fyysisesti, niin on vaikea niin kuin lopettaa niitä töitä. Ja se näkyy niin kuin ylikuormituksena ja semmoisena riittämättömyyden tunteena ja tämän tyyppisinä ajatuksina. Ja sitten ehkä toisaalta niin kuin yksi semmoinen huolenaihe, mikä varmaan muillakin organisaatioilla on ollut, niin meilläkin on näkynyt se, että selvästi niin kuin sairauspoissaolot mielenterveyssyistä on koronavuonna lisääntyneet. Ja tätä on niin kuin, itse asiassa nyt ihan tässä viime kuukausien aikana pyritty kovasti ymmärtämään, että mitkä ikään kuin ne seikat näiden mielenterveyspoissaolojen taustalla on. Ja kyllä mun vahva veikkaus on, että siellä paljon niin kuin taustaa liittyy myös tähän tämmöiseen näkymättömyyden ja tietynlaisen niin kuin yksinäisyydenkin niin kuin kokemuksiin. Että meillä selvästi niin kuin eniten ikään kuin, jos miettii tämmöisistä mielenterveyspoissaoloista, niin kärsii itse asiassa 30-40-vuotiaat, mikä on ehkä hiukan niin kuin semmoinen yllättäväkin tieto, koska jotenkin ajattelisi, että eniten ehkä ihan nuoret, yksin elävät ihmiset tai näin, niin kokisi sen tyyppistä, että monesti 30-40-vuotiailla on sit sitä perhettä ja muuta tukiverkostoa siellä ympärillä ja ehkä välttämättä asuta yksin. Mutta tämä on tosi mielenkiintoinen, kun päästään vähän sit syvemmälle perille, että minkälaisista niin kuin asioista on kyse. Mutta ehkä jotenkin niin kuin tätä aikaa vielä se, että toiset ihmiset kukoistaa tässä arjessa. Ja osalle sitten taas jotenkin jollain tavalla se, että se työ ja se työyhteisö ja se, että mitä se työ ikään kuin sille omalle niin kuin minuudelle merkitsee, niin osallehan työ on jopa niin kuin tärkeintä elämässä. Et se on se juttu ja sen kautta mä olen ja mä olen mitä mä olen ja määritän jotenkin itseäni. Niin jotenkin niin kuin näille varmasti ihmisille niin tämä tilanne on erityisen vaikea, kun siitä onkin tullut tämmöinen tosi pitkäaikainen tästä tilanteesta. Ei olekaan ikään kuin semmoista peiliä siellä, johon peilata. Tai sitten se ikään kuin se porukka, jonka kanssa sä oot niin kuin päivittäin tekemässä, niin se kutistuu semmoiseksi niin kuin murto-osaan siitä aiemmasta, kun toimistolla kahvitauolla näet niin kuin suurin piirtein ketä tahansa. Et tämän tyyppisiä tietenkin, että jonkunlaista semmoista niin kuin eksistentiaalista ongelmaa ikään kuin tässä on. Kun siellä päivän oot luurien päässä ja näpyttelet sitä konetta, kaikilla ei edes niitä palavereita ole niin kuin päivät täynnä, niin huomaaks ketään, että mitä mä nyt sitten teen, kuka sitä niin kuin seuraa ja saaks mä niin kuin palautetta. Ja esimiehet rimpuilee sen kanssa, että ne joutuu niin kuin kaiken sen palautteen tekemään nyt varaamalla jonkun palaverin tai pystyykö chatissa antamaan niin kuin uskottavaa niin kuin feedbackia ihmiselle ja saako siitä semmoista niin kuin onnistumisen tunnetta ja muuta. Et tässä on niin kuin mun mielestä aika monenlaisiakin ilmiöitä. Sitten HR:n kantalta me ollaan tämä vuosi keksitty mitä kummallisempia ideoita siitä, että kuinka niin kuin tämmöistä yhteisöllisyyden tunnetta voidaan pitää yllä siitä huolimatta, että ihmiset on niin kuin palasina maailmalla. Ja se on niin kuin vaatinut, että välillä tuntuu, että reppu on ihan tyhjä, että nyt ei kyllä keksitä mitään. Ja sit taas jostain kaivetaan, että lähdetään pieruverkkarit kaikille kotiin ja otetaan niistä kuvia Slackiin. Et kyllä varmasti niin kuin monenlaista ollaan tässä viritelty ihan uudenlaista työnkuvaa. Et olisi nähnyt itseäsi aikaisemmin tilaamassa pieruverkkareita kollegoille. Kaikkea sitä päätyy. Kyllä. Mainitsit myös tuossa kiinnostavaa on myös toi mihin viittasitkin, että tämähän, vaikka joku voisi ajatella, että tilanne on sama meille kaikille, niin tilannehan ei missään määrin ole sama meille kaikille. Mehän olemme hyvin eri niin kuin arvoisessa asemassa tässä tilanteessa ja näissä asioiden käsittelyssä.
Mari, organisaation näkökulmasta, yksilön näkökulmaa mainitsit, että Antti ammattilaisena töitä, eli sä tapaat niitä ihmisiä. Nyt jos ajatellaan tuosta, mitä Elisa mainitsi, niin mitä todennäköisemmin sä tapaat niitä, joille se etäarki ei ole ollut se niin kuin riemuvoitto, että nyt mä sain jäädä kotiin, vaan siellä on ehkä tullut erilaisia ajatuksia siitä, mitä haluaisin tehdä tai miten haluaisin asioiden olemaan. Miten se näyttäytyy sun työssä, kun sä käyt keskusteluja ihmisten kanssa? Mitä he tuovat esille? No oikeastaan, niin kuin tuossa just sanoit, niin aika monella eri tavalla. Eli ei suinkaan niin, että kaikkien mielestä tämä olisi ollut huono juttu, mutta sitäkin sieltä löytyy. Eli on myöskin ollut sellaisia asiakkaita, jotka on kokenut sen ihan ok-tilanteeksi. Ja yksi konkreettinen esimerkki tässä oli sellainen yksi esihenkilö, jonka koko tiimi oli rekrytoitu tämän niin sanotun poikkeustilan aikana, ja hän oli sitten aloittanut tavallaan jo siltä pohjalta tämän tiimin kanssa, että ei ole kukaan tavannut toisiaan vielä face to face, ja he on sitä sitten rakentanut tässä näin. Mutta oikeastaan tuosta näkymättömyydestä, niin siinä on oikeastaan monta eri asiaa, mitä se voi tarkoittaa eri ihmisille, että jos sellainen olo on, että mä oon nyt jotenkin näkymätön, niin joillekin se voi tarkoittaa sitä, että mä oon jotenkin näkymätön ihmisenä, ja että multa puuttuu se semmoinen yhteisö tai sosiaalisuus tai semmoinen, jota mä kaipaisin, ja monella se on just sitä, että mä en voikaan niin kuin mennä lounaalle ihmisten kanssa, tai mä en voikaan siellä keskustella epävirallisesti tai pyytää neuvoa joltain siinä työn lomassa tai mitä nyt sitten siellä toimistomaailmassa on tottunut tekemään. Eli sellainen, niin kuin, että huomataanko, että mä olen olemassa, että mä olen niin kuin osa tätä yhteisöä. Ja sitten toinen puoli on se, että huomataanko mun työ, huomataanko se, mitä mä suoritan, se, mitä mä teen, mitä mä saan aikaiseksi, saanko mä palautetta siitä, mitä mä oon tehnyt, onko mä nyt tehnyt riittävän hyvin, koska me ihmiset etsitään kuitenkin sitä palautetta meidän ympäristöstä koko ajan, että onko mä nyt niin kuin oikealla raiteella ja teenkö mä oikeita asioita. Ja sitten jos se just on, niin kuin Elisa sanoi tuossa, että sen esihenkilön täytyy sitten erikseen buukata joku palaveri sille, että sanoo, että hei, hyvin, hyvin tehty tai kiva, että olette tehnyt tämmöisen homman, kun normaalisti tai aikaisemmin se olisi ollut semmoinen ehkä, minkä voi siellä sitten toimistossa huikata kaikille, että hienosti vedetty projekti, niin se saattaa jäädä saamatta se aika suuri osa siitä palautteesta, mikä sitten tulisi siihen siitä omasta työstä. Ja tämä on semmoinen asia, minkä kanssa aika monet kipuilee, vaikka ei sitten sinänsä kokisi sitä etätyötä niin kuin huonona asiana itselle, että sehän on lisännyt monen hyvinvointia myöskin siinä mielessä, että on vaikka jäänyt työmatkat pois ja on voinut rytmittää päivää eri tavalla tai on voinut työskennellä semmoisena aikana päivästä, kun itselle sopii. Näitä on hyviäkin esimerkkejä, mutta sitten usein se semmoinen tiimin sisäinen viestintä, niin sitä vieläkin ehkä harjoitellaan, että mikä olisi semmoinen hyvä tapa, jolla se työ tehdään näkyväksi, jolla niin kuin jokainen saa sitten sitä riittävää palautetta siitä, että onko mä tehnyt hyviä asioita, onko mä tehnyt oikeita asioita ja riittävästi, niin siinä on usein semmoinen kipukohta sitten, mitä täytyykin miettiä. Se on jännä jotenkin, miten niin kun tämä tilanne tuli, kun se tuli kaikille yllättäen, niin jotenkinhan se on niin kun paljastunut semmoisia asioita, kun varmaan itse kustakin, että mitä ei tulisi niin kun siinä normaali arjessa. Kaikki rullaa silleen, kun ennenkin on rullannut, eikä ole tarvinnut kyseenalaistaa mitään tämmöistä, tiedätkö, kaupassa käyntiä, tai voinko halata ystävää, tai mitään tämmöistä niin kun totuttua. Et kun se tavallaan se semmoinen niin kun riisto tapahtui, että ne kaikki semmoiset normaali arjen niin kun rutiinit muuttui niin kun tosi poikkeuksellisella tavalla, niin se on pistänyt funtsimaan, että mikä se mun suhde itse asiassa näihin eri asioihin on. Että mitä mulle vaikka työmatka junassa istuen niin kuin tarkoittaakaan, tai just se mahdollisuus käydä duunikaverin kanssa lounaalla tai vaikka afterworkeilla tai jotakin tämän tyyppisiä juttuja. Että joillakin sitten se tavallaan ne paljastukset ikään kuin mitä sieltä on syntynyt, niin on jättänyt, että se on jollain tavalla niin kuin paljaana sen asian kanssa. Mä juttelin eilen mun yhden vanhan koulukaverin Sanna Tirkkosen kanssa, joka kirjoitti, on itse asiassa on filosofia tutkijatohtorina tuolla ja pohtinut paljon tätä yksinäisyyden niin kuin kokemusta. Mä jotenkin itse mielelläni, että itse asiassa tämmöinen näkymättömyys, niin siinä on paljon jotenkin samaa kuin siinä semmoisessa yksinäisyyden kokemuksessa. Ja hän oli tosi hienosti jotenkin kirjoittanut, että se semmoinen, että kun jotain tämmöistä tapahtuu siinä ympäristössä niin kuin odottamatonta,
niin siinä on semmoinen hetkellisesti tavallaan vähän niin kuin kaikki sun ympärillä näyttäytyykin ihan vieraalta. Että sä joudut uudestaan ikään kuin määrittämään ne, että mitä tämä mulle tarkoittaakaan ja kuinka paljon itse asiassa siitä, että mitä mä oonkin, niin onkin itse asiassa tulee siitä ympäristöstä, missä mä oon ja tuettuna. Ja nyt ne kaikki tavallaan on niin kuin jotenkin paljaana. Siellä oli tosi hienosti hänenkin itse asiassa palkittu, hän voitti muistaakseni tiedekynän palkinnon tällä kirjoituksellaan jo Muumipappa ja Meri-kirjasta ja sen yhteyksissä tämä yksinäisyyteen, niin se oli kirjoitettu näin, että tämmöinen niin kuin ikään kuin ahdistus tämmöisistä ajatuksista, niin on kokemus vuoroveden laskeutumisesta. Merivesi vetäytyy pois ja paljastaa itsen kuin autioituneena rannalla. Ja mä jotenkin mietin, että tämä on varmaan monille itse asiassa ollut sellainen kokemus tämä koko korona-aika ja varmaan se työelämänkin niin kuin määritykset, niin siinä on jotenkin sellaista samaa. Et se on hyvin erilainen kokemus varmaan itse kullekin. Joo, mä tunnistan tuon tosi hyvin kyllä mun asiakkaista ja se on paljastanut sekä niitä asioita, jotka on jotenkin kipeitä ja vaikeita ja just semmoista vaikka sitä yksinäisyyttä ja semmoista kuinka paljon mä kaipaankaan sitä sosiaalista kontaktia esimerkiksi näin. Mutta sitten toisaalta se on paljastanut myöskin semmoisia vahvuuksia, että sitten ne, jotka ei ole sitten ehkä ollut vahvimmillaan siinä vuorovaikutuskulttuurissa siellä niin kuin toimistoympäristössä, niin yhtäkkiä he onkin sitten samalla viivalla ihan jokaisen kanssa, eikä tarvitse miettiä semmoisia, niin kuin, että uskallanko mä nyt mennä tuonne mun pomon niin kuin nurkkatoimistoon käymään, kun se on tässä ja tämä on aika rajattua ja tämä on aika tämmöistä niin kuin sama yhdenvertaistavaa tietyssä mielessä, niin siinä on niin kuin se toinen puoli sitten on tullut niin kuin hyvänä puolena sitten. Ja toki ihmisillä on erilainen tarve siihen, että kuinka paljon me kaivataan sitä kontaktia, että onko yksinäinen vai onko yksin, niin siinä on aika iso ero sitten usein, että moni tykkää tehdä yksin töitä, mutta harva tykkää olla yksinäinen, että on sellainen niin kuin ulkopuolelle jätetty tai näkymätön olo, niin siitä harva tykkää kuitenkaan sitten. Siis yksi ryhmä on ihan hirveästi nauttinut myöskin tästä, että on ihmiset, jotka on tehneet etätöitä aiemminkin, he on ikään kuin sen valintansa tehnyt jossain kohti ja heiltä on tullut tosi paljon sitä palautetta, että on niin ihanaa, että nyt kaikki muutkin on ja nyt me ollaan jotenkin ihan niin kuin samanlaisia kuin kaikki muutkin, että semmoinen niin kuin tasapuolisuus ja tasa-arvoisuus niin kuin tässä suhteessa, niin heidän osaltaan on tietysti ollut tosi positiivinen kokemus. Joo, ja sitten on semmoinen niin kuin paikkakuntakeskeisyys on ehkä häipynyt siitä myöskin, että mä oon kuullut useammalta asiakkaalta siitä, että kun pääkonttori on jossain, niin kaikki on aikaisemmin ollut niin kuin kiertänyt sen ympärillä, että sinne on pitänyt mennä. Mutta nyt se onkin niin, että vaikka sä olisit Turussa tai Kuopiossa tai asuisit jossain Enontekiöllä, niin kunhan sulla on nettiyhteys, niin sä voit olla läsnä. Niin joo, se on ihan kyllä. Kuulin yhden asiakkaan kertovan, heillä on ollut ikävä kyllä useampia YT-neuvotteluita ja sanoi, että ennen korona-aikaa, niin aina YT-neuvotteluiden alkaessa etukäteen niin osasi arvata, että sitten kun ihmisiä lähtee, niin lähtee nopeammin ne, jotka ovat kaukana siitä ydintiimistä tai sen tiimin vetäjästä. Ja sanoi, että se ero on tasoittunut, eli kun heilläkin oli globaali tiimi, niin on tietenkin ollut aikaisemmin ehkä helpompi irtisanoa niitä, jotka on ollut siellä kauempana, mutta sanoit, että se on tasottunut, että nyt ihmiset ovat ihan niin kuin sanoitte molemmat, että ovat samalla lailla läsnä siitä, riippumatta siitä, että asuuko Puolassa vai USA:ssa vai Suomessa. Siinä mielessä tasa-arvoistanut jotain kohtaa. Katsoin leffan viikonloppuna ja siinä oli, se oli selvästi ennen korona-aikaa tehty elokuva ja siellä joku teki myyntikaupat ja siellä soitettiin myyntikelloa. Ja tietenkin kaikki kerääntyi kuulemaan sitä, mitä on tapahtunut, meidän miettimään, että on tietenkin helppo viestiä asioista viestiminen kaikilla yrityksillä on varmasti Slackit ja Teamsit ja muut kanavat käytössä, on helppoa, mutta miten te näette, pystyykö tämmöistä fiilistä tai tämmöistä, miten sitä pystyy tuomaan nyt, tai miten on pystynyt tuomaan, tai pitäisi pystyä tuomaan etäaikaan, koska onhan se vähän eri lukea sitten Slackista tai kuulla niin kuin myyntikellon soivan. Onko teillä Elisa tämmöisiä törmätty? Niin, kyllä se sitten on melkein siirtynyt näihin tällaisiin niin kuin viestimiin, se yhdessä juhliminen. Et siis emojit, niistähän on tullut tosi tärkeitä. Kaikki meemit, mitä tuolta niin kuin vaan voi keksiä, niin niillä koetetaan niin kuin ilmaista sit sitä tunnelmaa. Ja myöskin on siis itse asiassa meillä on tosi paljon tehty erilaisia videoita tämän vuoden aikana, paljon enemmän kuin mitä aikaisemmin. Et jotenkin
se tunnelman luominenhan etänä ikään kuin, että millainen päivä meillä on tänään tiimissä tai muuta, niin nämä on tavallaan niitä, sit, joilla on yritetty niin kompensoida sitten tuota fiilistä. Meillä on osa tota tiimeistä niin on siirtynyt tämmöiseen, että he ikään kuin simuloivat sitä normaalia toimistotilaa sillä, että aamulla, että ikään kuin joka päivällä on se kalenterivaraus siellä olemassa, ikään kuin vähän niin kuin virtuaalinen työhuone, johon voi sitten liittyä sinne. Ja siellä voidaan tehdä ihan yhdessä hiljaa töitä, mutta nähdään tavallaan, että jos naamaa kääntää, niin näkee toisen kasvot sitten tarvittaessa tai voi sitten uikata, jos on joku semmoinen kysymys, ikään kuin vähän niin kuin normaalisti toimistolla. Ja osalle tämä on niin kuin tuonut helpotusta sitten siihen jonkunlaiseen niin kuin erillisyyden tunteeseen, että on se ikään kuin jatkuva mahdollisuus kuitenkin pitää yhteyksiä. Samaten siis niinkin perusjutut kuin tämä tämmöinen kameran niin kuin päällä pitäminen, niin monestihan ihmiset, jotka on tehnyt pitkää töitä, niin ne ei ole kulmakarva-asennosta näkee, että mikä se on se niin kuin vastaanotto tai kommunikointi tapahtuu paljon niillä semmoisilla eleillä ja muulla, niin siinä kyllä se kamera on niin kuin tosi tärkeä. Ja muut tämmöiset ikään kuin rutiinit, että osalla on ihan nyt sit korona-aikana niin kuin syöpynytkin niin kuin tavaksi, että heti aamu aloitetaan semmoisen lyhyellä paltsulla, jossa kukin kertoo vähän, että mikä meininki ja mikä on keski ja tarviiko jossain jotakin apua. Ja sehän on vähän semmoinen health check, että katsotaan, että kaikki on niin kuin kunnossa ja voi sitten sieltä hihkasta, jos on jotakin semmoista pulmaa, mihin kaipaa toisten apua. Se jotenkin kiinnittää sitten siihen arkeen samalla tavalla kuin se toimisto meitä kiinnittää. Mari. Joo, tuossa on hyviä esimerkkejä siitä, että miten sitä niin kuin sen tiimin tai itse kunkin tarvitsemaa sosiaalisuutta on voinut tuoda siihen. Ja mä oon nähnyt tässä sellaisen tavallaan jatkumon, että siinä viime vuonna, kun sitten vähän tämmöisessä niin kuin paniikkiratkaisussa heitettiin ihmiset sinne kotitoimistoille ja etätyöhön, ja siinä sitten jollain tavalla niin kuin räpiköitiin läpi siitä ensimmäisestä vaiheesta, että okei, että näitä töitä voi hoitaa näinkin. Ja sitten kun se ei loppunutkaan siihen, vaan sitten jatkui syksyllä, niin sitten alettiin kehittää ehkä vähän enemmän semmoisia niin kuin tilanteeseen sopivia keinoja. Siis sellaisia, että mitä me oikeasti nyt tarvitaan tässä, että ei yritetäkään välttämättä palata sinne vanhaan. Ja vaikka tuossa oli tosi hyvä esimerkki siitä, että miten se niin kuin toimiston luominen sinne etätyöhön voi toimia, mut siitä ehkä mun mielestä kannattaisikin vähän pyrkiä pois siitä ajattelusta, että yritetään luoda joku sellainen asia, jota ei enää tai tällä hetkellä ole, niin tässä etäyhteyksillä, vaan mieluummin ehkä kannattaisi miettiä sitä, että mitkä ne tarpeet oikeasti nyt itse kullakin tässä on, mitkä meidän tiimin tarpeet on, mitkä meidän työn tarpeet on, ja lähteä siitä lähtökohdasta miettimään sitten, että mitkä ne keinot voisi olla. Että onko se just tämän tyyppinen ratkaisu, että kaikki on siinä läsnä, onko se joku tietty viestikanava, voidaanko sitä meidän työtä tehdä näkyväksi jossain, missä se on niin kuin aika ja paikka riippumaton, missä sitten huomaa, että mitä muut on tehnyt, tai että sen ei tarvitse välttämättä olla sellaista niin kuin samaa kuin silloin ennen. Että siinä ehkä tapahtunut sellaista niin kuin asteittaista luopumista siitä, että ennen oli paremmin, kun me oltiin siellä toimistolla, että nyt on siirrytty siihen, että mietitään, että mikä tässä toimisi hyvin. Mutta edelleen on paljon tehtävää, että sieltä just sitten on kuulunut kyllä paljon viestejä asiakkaalta edelleen, että siinä kipuillaan sen kanssa, ja varsinkin sitten nyt, jos aletaan palata pikkuhiljaa sitten toimistolle, niin miten pidetään sitten ne ihmiset, jotka ehkä sitten käyttää tätä uutta vapauttaan vähän mieluummin ja jää sinne kotiin useammin, miten heidät pidetään mukana, miten se yhteinen työ sujuu ja kaikki tämmöiset asiat, niin tässä kuljetaan tämmöistä vähän niin kuin kehityskaarta nyt edelleen siinä, että miten näitä keinoja on keksitty ja keksitään. Kyllä, joo. Tuommoista niin kuin, siis hyvin pragmaattista painetta tuli meilläkin. Me otettiin itse asiassa koko konsernissa siis äärettömän pikaisella aikataululla käyttöön tämmöinen ikään kuin vuorovaikutuksellinen intratyyppinen sähköinen työkalu. Ja se on osoittautunut hyväksi. Sitä kautta niin kuin, ensinnäkin tietysti käyttöönotto oli hirveän helppo, koska oli niin pakottava tarve pystyä kommunikoimaan muillakin kuin vain pikaviestimillä ja sähköposteilla ikään kuin eri organisaatioiden välilläkin. Et se toi semmoisen uudenlaisen niin kuin näkökulman, ja sitä kautta jotenkin se semmoinen niin kuin työpaikan
maailma, että tuolla tapahtuu asioita kaiken näköisiä, en pysty niitä seuraamaan tai ottamaan sit itsekin kantaa keskusteluihin ja muihin, niin se on kyllä helpottanut paljon. Mutta ihan totta, niin kuin Mari sanoi, niin kyllä jotenkin tätä aikaa on värittänyt myöskin se, että semmoisia niin kuin koko työyhteisöä koskevia niin kuin ratkaisuja on aika vähän. Että tällä tämä niin kuin järkkääntyy tai että täältä me luodaan tämmöinen niin kuin malli tai ohje ja sitten kaikilla on tämä juttu kunnossa. Et hirveän paljon on, niin kuin, se on sitä yksilötasoa ja niitä, sitä tiimitasoa ja muuta. Ja sitten on ollut huolehdittava yhtiötasolla sit vaan enemmän siitä niin kuin kokonaisuuden viestimisestä, että kaikki pysyy kartalla, että missä mennään. Meillä tuli yksi kommentti, joka liittyy tähän aiheeseen. Mielestäni on niin mielenkiintoinen, että otetaan tämä tässä samoin tein. Haluan kuulla teille mielipiteen asiaan. Eli olen huomannut, että huonommat chattaajat ovat olleet nyt heikommassa asemassa, koska nyt korostuu se, että eivät osaa edes tällä tavoin pitää kevyempiä kontakteja yllä. Elisa mainitsikin emojeista, että ne on saanut uuden arvon. Tuleeko tähän jotain muuta? Mikä teidän näkemys on molempien? Joo, näin se kyllä varmasti on, että kyllä se tämmöinen niin kuin pikaviestimien niin kuin painoarvo on ollut aika kova tänä aikana. Mutta kyllä yksi konsti on vieläkin tosi hyvä, ja se on puhelin. Voi soittaa sitten tarvittaessa. Vanhanaikaisuudessaan. Joo, toimii. Kyllä, joo. En mä tiedä, mitä Mari, mihin sä oot törmännyt? Joo, toi on ihan totta ja siis se on ihan sellainen tunnettu ilmiö myöskin, että tämmöisessä maailmassa niin korostuu kirjallinen viestintä. Se, että osaat kirjoittaa asian selkeästi tai viestiä lyhyesti ja käyttää sopivaa viestintä, niin sehän on sellainen opittava taito. Ja mä sanoisin, että jotkut on luontaisesti siinä tosi hyviä ja se tuntuu hirveän luontevalta, mutta kaikki ei välttämättä ole, niin siinäkin mä sanoisin, että kannattaa käydä siellä niin kuin työyhteisössä sitä keskustelua, että mitkä ne kanavat sitten on, mitä voi olla sen rinnalla, että just se puhelin, että saako soittaa, että semmoinenkin keskustelu voi olla ihan aiheellinen, että jotkut sitten taas ei tykkää siitä soittamisesta ollenkaan ja mielellään viestii kirjallisesti, mutta tosiaan se korostuu ja varsinkin tämmöisissä yrityksissä, joissa on niin kuin lähtökohtaisesti jo tehty globaalisti töitä, niin se kirjallinen viestintä on isossa asemassa ja sitä kannattaa oikeasti myöskin miettiä, että millä tavalla me viestitään niin, että ihmiset ymmärtää, mitä me tarkoitetaan, koska meillähän on ihmisillä se perusharha, että me ajatellaan, että muut ajattelee niin kuin minä ajattelen, ja kyllä se varmaan ymmärtää, jos mä laitan tähän nyt nämä kolme sanaa, niin se varmaan on se merkitys selvä sitten kaikille, mutta eihän se ole niin, vaan sitä täytyy miettiä sieltä toisen kannalta, että minkälaisella sävyllä se saattaisi lukea tämän tai mitä tässä nyt itse asiassa tulee sitten sanottua, jos mä sanon tämän tosi lyhyesti, niin sen keskustelun käyminen on tosi tärkeää, koska se on ihan erilainen viestitapa kuin se, että me ollaan kasvokkain ja voidaan siinä heti korjata, jos joku käsittää vaikka väärin tai näkee just siitä kulmakarvasta, että nyt herätti kummastusta tämä mun kommentti, mutta sitähän ei tiedä, jos se on jossain pikaviestimessä, niin siellä saattaa kierrokset nousta vastapuolella ihan yllättävän paljon, jos ei sitä pääse tarkistamaan. Eli myöskin semmoinen, jos nyt ajattelee tiimeissä, niin sellainen niin kuin oletusten tarkistaminen, että minkälaisia oletuksia me tehdään siitä, että mitä joku tarkoittaa. Että jos joku ei ole kauhean sulava ja luonteva siinä kirjallisessa viestimisessä, ettei sitten ainakaan olettaisi sitä pahinta, vaan tarkistelee ja, niin kuin, ja kyselee, että hei, voitko tarkentaa tuota, kun mä en ihan nyt saanut kiinni. Tai, että se on tämmöinen uusi tapa, mikä täytyy vaan opetella sitten myöskin. Kyllä, uuden edessä ollaan ollut pitkäjoton. Ihan täsmäkysymys Elisa sinulle. Mikä on se vuorovaikutuksellinen intratyökalu, josta mainitsit? Se on HappyO, Gapsin HappyO. Me kutsutaan, meillä on oma nimi sille, se on Visma okay. Space. Kiitoksia. Ennen kuin siirrytään, keskustele siitä, miten tästä ajasta siirrytään takaisin tai mitä haasteessa mahdollistoi, olisi mielestäni kiva käyttää ihan lyhyt hetki siihen, että mikä on niin kuin esihenkilöiden rooli, mikä on tiimiveteen esihenkilöiden rooli, miten se on muuttunut ja mikä se ylipäätään tässä niin kuin nyt tähän työhyvinvointikysymykseen liittyen on. Elisa, miten sä näet tämän? Mun mielestä roolihan on ollut varmaan esihenkilöiden osalta hirveästi murroksessa tässä ajassa. He on niin kuin koittaneet kirjaa nimenomaan sitä semmoista
normaaliin niin kuin naamatusten tapahtuvaa vuorovaikutusta täällä sille, että palavereita ja one-to-oneja ja muuta. Ja se, missä se on niin kuin arjessa sit näkynyt, on se, että ne on ihan tukossa niiden kalenterit ja tavallaan niin kuin oikeastaan heidän helpotusta on ollut kaikista ehkä vaikein niin kuin ratkaista tässä tilanteessa, koska se semmoinen epävarmuus siitä omasta niin kuin porukasta ja tiimistä, niin sekin aiheuttaa sit kuormitusta, että jos vähennän näitä, niin sitten en tiedä tai en näe tai osaa päätellä ehkä, että missä, niin kuin, missä sen mun porukan kanssa mennään ja ne signaalit tavallaan, että onko kaikilla kaikki kunnossa. Niin ne voi olla tosi pieniä. Se voi olla hirveän iso kynnys tavallaan tällainen etänä vaikka töräyttää sitten omalla esihenkilölle, että tiedätkö sä, että mä oon ihan piipussa tai että musta tuntuu ihan, että mä oon aivan nolla tai kukaan ei huomaa, että mitä mä täällä teen. Niin se kynnys voi olla niin kuin tosi iso. Niin niistä ei niin kuin hirveän hevillä tavallaan luovuta niistä kohtaamisista sit näiden ihmisten kanssa. Että tämä on tavallaan se jotenkin se arkinen kokemus siitä, että me ollaan pyritty valmentamaan vaikka etäfasilitointitaitoja, että pystyisi tavallaan jossain ryhmän kesken sitten etäpaltsussa niin saamaan kaikilta ikään kuin paremmin niitä kommentteja irti ja tavallaan sitä osallistumista sitten tämän tyyppisissä jutuissa niin kuin kehitettyä parempaan suuntaan. Tämä on esimerkiksi ollut yksi. Me ollaan koulutettu porukkaa siihen, että miten tämmöistä niin kuin itse- ja tiimiohjautuvuutta voi sieltä esimiestyön niin kuin kautta parhaalla mahdollisella tavalla tukea. Tämä oli meillä jo agendalla muutenkin tavallaan ollaan sitä tehty, mutta se on nyt sitten ehkä korostunut tavallaan tässä. Mutta tämmöisiä ajatuksia niin kuin tavallaan tästä esihenkilön roolista tällä hetkellä. Kyllä. Mitäs Mari, ootko samaa mieltä? Joo, samaa mieltä ja tarttuisin tuohon ihan viimeiseen asiaan, mitä Elisa sanoi ensimmäiseksi, niin se, että monet sellaiset asiat, mitä nyt on tullut johtamisessa haasteeksi, niin nehän on ollut aikaisemmin jo olemassa. Ne on vaan jotenkin nyt niin kuin kärjistynyt tai suurentunut tai tullut isommiksi tai niin kuin niitä on täytynyt tarkastella vauhdikkaammin kuin niitä ehkä muuten olisi tarkasteltu. Että just tämmöinen niin kuin, vaikka just tämä tiimiohjautuvuus tai kuinka paljon tukeudutaan siihen yhteen ihmiseen, jonka sitten pitäisi jotenkin tätä johtaa, tätä tekemistä, niin se on sellainen ilmiö, joka tämä on nyt tuonut niin kuin vahvasti esille, että mitä muita keinoja voisi sitten olla kuin se, että se esimies tai esihenkilö siellä pitää one-to-one ja joka ikisen kanssa ja yrittää sillä tavalla pysyä kärryillä, että voisiko olla jotain toisia tapoja ja mitä sen johtamisen pitäisi olla, että mitä ne ihmiset tarvitsee siltä johtajalta, missä kohdissa on välttämätöntä, että se on just se sun esihenkilö ja missä kohdissa sitten taas se asia, mitä mä tarvitsen, vaikka just se palaute tai joo. Joku tämmöinen, niin voisiko sitä tehdä joku muukin? Voisiko sitä tehdä työkaverin kanssa? Voisiko niin kuin jotenkin jakaa sitä toisella tavalla? Koska sehän on ihan totta, että siellä niin kuin ei yksi ihminen vaan pysty, varsinkin kun se on tällaisella foorumilla ja kaikki pitäisi jotenkin niin kuin tapahtua tällaisissa tapaamisissa, kun aikaisemmin on voinut olla, että näkee heti jonkun naamasta, että nyt ei mene hyvin ja voi kysyä täsmäkysymyksen, niin se on vaan, siihen täytyy ehkä miettiä sitten vähän eri tavalla tätäkin, mutta niinhän olisi ehkä pitänyt muutenkin. Varmaan se semmoinen, niin kuin, jos sitä näkymättömyyden niin kuin problematiikkaa miettii ja sitä, että ihmiset saa niin kuin palautetta siellä arjessaan, niin se mitä meillä on tehty, niin erilaisia tämmöisiä niin kuin vertaiskehusysteemeitä, tämmöisiä peer-to-peer rewarding palkintoja ja ihan semmoisia, niin kuin, että nostetaan joku henkilö tavallaan esiin vaikka jossain perjantai-pullassa tai jossain tämän tyyppisessä on saanut kehua niin kuin kollegoita. Tämän tyyppiset jutut on toiminut itse asiassa hirveän hyvin tässä arjessa ja ne on ilostuttanut porukkaa ja jollain tavalla niin kuin sitä painetta ehkä sit sieltä esihenkilöiltä päin pystytty niin kuin ottamaan jonkun verran pois. Mutta sitten me ollaan myöskin siis tämmöisiä erilaisia työkaluja. Me ollaan nyt tässä korona-aikana tehty ihan täsmäkyselyitä henkilöstölle. Ja nyt viimeisimmässä niin ylipäätään tätä, että kun nyt tämä etätyö on jatkunut näin pitkään, niin mikä sun jaksaminen tällä hetkellä on ja niin kuin kuinka sä koet palautuvas ja onko sä saanut sitä apua, mitä sä oot tarvinnut ja mikä auttaa sua palautuu kaikista parhaiten. Ja tämän tyyppisiä kyselyitä me ollaan tehty, ja niissä on nyt tässä viimeisimmässäkin me tehtiin näin, että sai sitä kautta ikään kuin matalalla kynnyksellä
niin kuin pyytää myöskin apua, että jos sä haluat, että suhun ollaan yhteyksissä, niin laita tähän rastiruutuun. Ja sitten me ollaan jopa niin kuin yhtiöiden kesken ristiin rastiin soiteltu työntekijöitä läpi, että hei, mitä sulle kuuluu. Että jotenkin aika semmoisella niin kuin, aika tämmöisillä niin kuin maalaisjärkisillä toimenpiteillä pyritty tavoittaa sit niitä joilla niin kuin heikoimmin menee tässä hetkessä. Ja toi on just tärkeä juttu, että kun kaikilla ei mene heikosti, jotkut on ihan innoissaan siellä, että jes, kukaan ei kyttää, mitä mä täällä teen ja saan ihan itsenäisesti suorittaa näitä mun tehtäviä täällä näin, niin mä oon kuullut niitäkin kommentteja, että on se nyt ihme, kun pitää niin kuin joka viikko soitella, että mitä sulle kuuluu, että mulle kuuluu täällä ihan hyvää ja parempaa kuin ennen, että siinä on niitä tarpeita ja niiden tasapainottelua, niin se on aika haastava tehtävä sitten, niin kuin, että kullekin sitten se, mitä kukin tarvitsee, ja toi on hyvä tuommoinen kysely, että hei, haluaisitko sä, että sulta kysellään nyt, mitä sulle kuuluu, niin se madaltaa varmasti sitä kynnystä myöskin. Tämä on jotenkin myöskin tämä niin kuin etätyö, niin sehän on hyvin tämmöistä asiallista kaikki. Jollain tavalla se alkuhurmuksessa hirveästi järjestettiin erilaisia humppia ja muuta, ja kahveja ja muuta, ja sitten se vähän niin kuin tasaantui ja laantui, ja niitä tietysti on pidetty yllä, mutta että ei ehkä samanlaista semmoista kuin mitä viime keväänä jotenkin siinä nähtiin. Niin kyllä hirveän tärkeää on jotenkin siitä pitää huoli, että siellä työpäivän niin kuin aikanakin niitä fasilitoidusti. Tässä on niin kuin mielestäni niin kuin HR-rooli ollut korostettu, että ylläpidetään niitä tämmöisiä. Meillä on get together -etälenkkejä yhdessä, jos voi pulista niin kuin mistä lystää, ja on erilaisia haasteita, tämmöisiä liikunnallisia haasteita. Jotkut on kävellyt tiimillä, niin kuin, että tiimipaltsut aina kävellään, ja tiimipaltsuissa on kävelty, niin kuin haaste on ollut kävellä Hangosta Utsjoelle matka, ja kaikenlaisia tämmöisiä, mistä syntyy se semmoinen niin kuin tiimifiilis, vaikka ei nyt sitten fyysisesti ollakaan yhdessä. Sitten yksi semmoinen, niin kuin Sallalle terveisiä, jos Salla siellä kuuntelee linjoilla, niin me ollaan mietitty päämme puhki kaiken näköisiä yllätyksiä. Me ollaan tämmöinen People Surprise Team suurin piirtein kokoontunut aina ja miettinyt ideoita, että mitä kaikkea voidaan nyt niin kuin ylläripylläreitä. Ja siinä on ollut kyllä toi Suomen Posti ja erinäköiset niin kuin lähetysmenetelmät käyneet kuumana, kun me ollaan lähetetty niitä. On lähtenyt joulukalentereita ja ystävänpäiväkortteja, ja sinne on raapusteltu itse runoja ja ties mitä. Ja näistä niin kuin raenruohonlähetyksistä ja muista, jolla on saatu semmoista niin kuin tosi sulosta palautetta niin, että tästä ainakin tietää, että kyllä siellä tiedetään, että mä oon täällä. Et ne on niin kuin ilahduttanut niin kuin siis tavallaan niin kuin hintaan nähden niin kuin tosi paljon porukkaa, että sieltä tupsahtelee tämmöisiä yllätyslähetyksiä aina välillä työpaikalla. Ja kyllähän niistä tietää, että tuolla ollaan. Uskomaton, että kyllä meidän aika alkaa lähestymään loppua. Muutama kysymys oli vielä listalla, ja jos kuulijoilta teiltä tulee kysymyksiä, niin saa vielä laittaa, ehkä ehditään joku ottamaan. Mutta ihan lyhyesti vielä, Elisa, mitä sä kiteyttäisit, mitkä on toimenpiteet, mitä teillä on tehty nyt tänä aikana, Elisa? No, varmaan lyhyt kiteytys on niin kuin vaikea, mutta just tämä tämmöinen niin kuin fasilitoidusti organisoida niitä kohtaamisia. Ja sitten pyritty just löytämään näitä konsteja siihen, että ollaan voitu vastaa siihen yksilölliseen tarpeeseen. Ei niinkään kaikille jotakin, vaan niin kuin, että ollaan löydetty niitä, jotka on voineet tosi hyvin, niin ei muuta kuin go for it ja antaa mennä vaan. Ja sitten tavallaan niin kuin pyritty sitten näitä erilaisia ratkaisuja, tukipalveluita, muun muassa Altien paketteja sitten sellaisille henkilöille, jotka tosiaan on niin kuin olleet vaikeuksissa. Mutta ehkä se semmoinen niin kuin suurin vinkki on niin kuin se, että ollaan kaikki jotenkin ihmisiä, ja kyllähän se, että niitä kohtaamisia on sellaisia, että voi katsoa toista silmiin ja kysyä, että mitä sulle oikeasti kuuluu, niin siinä se varmaan kuitenkin se semmoinen tärkein viesti organisaatioille on, että jos tämmöinen niin kuin tehtävä pystytään huolehtimaan, että kaikki kysytään säännöllisesti, että mitä sulle oikeasti kuuluu. Kyllä. Tuli kysymys chattiin. Meillä porukat kaipaa käytäväkeskustelua. Miten voisi toteuttaa? Tuleeko Marille idea mieleen? Käytäväkeskustelut on toki siitä haasteellinen, että siinä niin kuin on jotenkin sisäänrakennettuna semmoinen sattumanvaraisuus,
mutta kyllä mä oon kuullut tällaisistakin ratkaisuista, että se toki täytyy ehkä järjestää ajallisesti tiettyyn aikaan, mutta on ollut niin kuin fasilitoidusti vaikka Zoomissa koko firma kutsuttuna, vaikka sanotaan nyt, että torstaina 3-4, ja sitten siellä se fasilitoija jakaa niin kuin ihan sattumanvaraisesti ihmiset juttelemaan keskenään vaikka 2-3 hengen ryhmissä semmoisen vartin verran, ja ei saa puhua töistä, tai saa puhua töistä, tai mitä sääntöjä sinne sitten on luotukaan, tai joku aihe, mistä pitäisi nyt sitten jutella, niin tämä on ainakin ollut yksi semmoinen keino, mitä on kokeiltu, ja se on ollut myönteinen kokemus aika monelle, jotka on sinne sitten tullut, että tulipa juteltua ihan sellaisen kanssa, jota ei olisi aikaisemmin tavannutkaan, kun ei ole millään tavalla työroolit sillä tavalla yhteisiä. Ehkä just miettiä se tarve ja sitten, että miten sitä vois sitten toteuttaa, koska nykyään löytyy näitä digitaalisia välineitä melkein kaikkeen, kun vaan jaksaa etsiä ja kysyä vinkkejä sitten vaikka jossain palstoilla tai missä verkostoissa nyt sitten onkaan. Toi on ihan käytännössä todettu. Niinpä, toi on ihan hyvin todettu. Ja sitten mä en tiedä, jos joku teillä käyttää Slackia, niin esimerkiksi Slackiin saa semmoisen appin kuin Donut. Donutti on tämmöinen, joka arpoo sieltä organisaatiosta, Slackin käyttäjistä aina ihmisiä yhteen. Sinne voi määritellä. Meillä on esimerkiksi 3 hengen niin kuin Donut-kahvit on ollut tosi suosittuja. Ja se on tosi näppärä, kun se helpottaa se, että sun kalenteristakin on valmiit tilat, että tuolloin te voisitte kohdata, ja sä vaan painat raksi, että joo, mä haluun. Ja sitten donitsikahvit on varattu ihan random ihmisten kanssa, se on tosi mukava appi. Enää tarvii lähettää ne donitsit sieltä postin kautta. Niitäkin on muuten lähetetty. Kuulostaa hyvältä, varsinkin näin lähestyvän vapun aikaan. Kyllä. Vielä kysymys, että se liittyy tähän aiheeseenkin, mikä meidän piti vielä käsitellä ennen kuin ruvetaan klousailemaan tätä meidän sessiota. Miten myöhemmin hybridityössä varmistetaan tasapuolinen kohtaaminen kaikille? Oletteko ehtineet miettiä tätä jo, Elisa, teillä esimerkiksi? No, meillä on exit-pläni on kyllä työn alla kovasti. Et se on itse asiassa aika laaja nyt, että tietysti pitää huomioida näitä tämmöisiä niin kuin turvallisuuteen liittyviä asioita ja kuinka niin kuin minkälaisessa järjestyksessä sinne toimistolle nyt sitten palataan. Mutta sitten tässä on hirveästi niin kuin tuntematonta. Että me on itse asiassa hankala etukäteen ennustaa, että erilaisia kyselyitä henkilöstölle siitä, että mikä se tavallaan se oma käsitys siitä, että mitä se voisi olla se tulevaisuus ja kuinka moni ylipäätään sinne toimistolle on palaamassa. Että kyllä meidän suositus kuitenkin tulee olemaan se, että tämmöistä hybridimallia me suositellaan, että ei kukaan olisi ihan täysin vaan etänä, vaan olisi sit mahdollista kuitenkin niitä naamakkainkin kohtaamisia sit järjestää sinne. Mutta mä veikkaan, että tuolla, jos meidän porukoilta kysyy, niin kyllä ne odottaa varmaan niitä ensimmäisiä juhlia yhdessä. Mä luulen, että aika monessa rajoittaa tilanne. Mitäs, onko Mari sinulle vielä lisättävää tuohon? No joo, mä oikeastaan antaisin sellaisen neuvon ihan yleisesti, että tulkaa pois sieltä menneestä, tulkaa pois sieltä, että miten asiat oli ennen koronaa. Miettikää tästä hetkestä lähtien eteenpäin, että miten te haluaisitte, että ne asiat on. Ja miettikää siitä, että mitkä ne tarpeet on, minkälaiset työt siellä on käsillä, mitä teidän täytyy saada aikaiseksi, mitä ihmiset kaipaa. Miettikää siitä, että miten ne asiat voisi tehdä, eikä niin, mitä se oli silloin joskus, koska sitä ei enää ole. Niin se olisi sellainen niin kuin yleisneuvo tähän hetkeen, että olkaa tässä hetkessä ja sitten miettikää sitä tulevaa mieluummin kuin sitä mennyttä. Se on sun key takeaway kuulijoille tästä, jos oikein tulkitsin ja kuulostaa hyvältä. Elisa, meillä on viimeinen minuutti menossa, ei pidennetä viikkoa, pidetään minuutissa. Mikä on sun, jos yhden neuvon saat kuulijoille antaa, niin tähän aiheeseen liittyy, mitä saa? No itse asiassa kyllä mä komppaan tosi paljon Mariaa, että kyllä kannattaa pitää niin kuin silmät avoimena siihen, että tavallaan, että ei oleteta nyt, että miten tämä homma tulee menemään, että kyllä me tullaan tosi paljon osallistaa henkilöstöä myöskin tähän siihen tulevaisuuden suunnitteluun, ja tietyllä tapaa nythän me luodaan sitä uutta maailmaa uudestaan. Mutta edelleen mä pidän kiinni siitä mun edellisestä vinkistä, että kato, ettei kukaan siellä sun tiimissä tai lähiympäristössä jää näkymättömäksi, että kysy sitä, että mitä kuuluu. Kyllä, tuosta on ihan samaa mieltä, että olisin sanonut tuon saman, jos olisi vielä kysytty, että,
että jokainen voi siihen vaikuttaa, että kaikki kokee olevansa näkyviä, että voi kysyä joltain semmoiselta työkaverilta, jonka kanssa ei ole vähän aikaa jutellut, että hei, mitä sulle menee, miten sulla menee ja mitä sulle kuuluu, niin se on hyvin helppo kyllä ensimmäinen askel. Aika perusasioiden äärellä ollaan. Kiitos Elisa, kiitos Maria, ennen kaikkea tietenkin kiitos teille, jotka tulitte linjoille kuuntelemaan, toivottavasti pystyttiin antamaan teille uusia ideoita arkeen. Oikein mukavaa päivän jatkoa. Kiitoksia. Kiitos kaikille.